saatu teiltä tosi paljon kysymyksiä e-mailitse ja Facebookin kautta ja Twitterissä myös. Ja me yritetään parhaamme mukaan vastata niihin niin pian kuin mahdollista, mutta me ajateltiin myös tehdä tämmönen yksi lyhyt video, missä me yritetään vastata suurimpaan osaan teidän kysymyksistä. Ja minulla on ne tässä e-mailissa. Eli Camilla, mikä toi sinut New York Cityin alun perin? Ja tätä kysyy Jonna. Moikka Jonna. Eli mä oon asunut täällä 2006 vuodesta saakka. Ja mun sisko on ollut täällä 14 vuotta, niin mä aina tulin joka vuosi muutamaksi kuukaudeksi tänne. Ja ihastuin New Yorkiin ja sit tutustuin myös mieheen ja hän oli sitten se syy, miksi oikeasti muutin tänne. Okei. Ja mä tulin tänne suunnilleen 10 vuotta sitten ensimmäistä kertaa kesätöihin tuonne Hamptonseihin. Mä opiskelin silloin ammattikorkeakoulussa ja oli mahdollisuus tehdä työharjoittelu täällä, joten mä tulin sitä kautta ja sitten pari vuotta sen jälkeen kun tulin takaisin, niin tapasin miehen, joka on nykyään mieheni. Okay. Ja sitten seuraava kysymys. Mitä ikävöit Suomesta? Sauna. Mut nyt näissä kuntosaleilla täällä nykyään löytyy suurimmasta osasta sauna. Ja mä just viime viikolla signed up for the membership, missä on sauna Made in Finland. Mutta sauna on yksi ja reissumies, mutta sitäkin saa nykyään Queensissähän tai New Yorkista voi ostaa. Saa Whole Foodsista ja monesta kaupasta nykyään. Lakritsaa saa täältä nykyään, salmiakkia, mutta Suomessa kai se on sitten Suomen kesä, jos se on hyvä kesä, siis lämmin. Suomen kesä, niin, kesämökki, rantasauna, ystävät, perhe. Joo, mullakin ehkä sitten kans se rauhallisuus, mikä siellä on, se elämänrytmi on vähän eri kuin täällä, niin se ja sitten tietysti äitin ruuat.